Moro kaikki! Monet varmasti ihmettelee, miksi iPhone jäätyy talvisin, kun mennään ulos ja ulkona on -5 tai -15 tai -20 ja niin edespäin. Syy on se, että iPhone pelastaa itsensä. Ihmettelette, miksi näyttää, että oli 70% akkua ja yhtäkkiä tippuu 15. No miksi se niin tapahtuu? Kun näette 15%, iPhone näyttää tämänhetkisen akun määrän, eli akku heikkenee kylmässä lämpötilassa ja sen jälkeen sammuu, jotta teidän iPhone ei kuole lopullisesti. Voitte kyllä sanoa, että mun vanha Nokia ei pelkää mitään pikkupakkasia. Kyllä, koska vanhassa puhelimessa ei ole mitään vaikeita prosessoreita ja muuta tekniikkaa. Se meinaa sitä, että teidän iPhone on paljon teknologisempi ja fiksumpi kuin te luulette. Se sammuu vain teitä varten, jotta te voitte käyttää teidän iPhoneen jatkossakin. Applen sivuilta ja teidän ohjekirjassakin varmasti lukee, että alle 0 asteessa iPhone ei kannata käyttää. iPhone tunnistaa sen, että lämpötila on laskenut ja sammuu. No mitä pitäisi tehdä, että iPhone ei kuole talvella ja kun ulkona on pakkasta ja pysyy elossa? Ottakaa paksu pillasukka ja ensi kerralla kun menette ulos, laitatte iPhonenne pillasukkaan ja aina kun tulee tarve, kerkeette ottaa sen hetkeksi. Vinkkinä en suosittele koko ajan hipelätä luuria. Ja se on moido!